Ilta. Me Ilta. pistetään bileet pystyy. Bileet pystyy. Joo. Kyllä. Löytyi Rike 20 saatana. laatikosta. Löysit 20. Joo. Ootte tullut timpurkeria. Onks sulla semmonen seinälippu kanssa? On. Timmo on paras. Tätä. Se oli Jumalan lahja minulle se 20. S-Marketissa. Vaikka sillä on monta käyttäjää. Sillä on toi viherahoja. Sitten siellä on viherahoja. On se vissiin vihera. Sitten siellä on kans toi semmonen parakas tyyppi. Mä en tiedä sen nimeä. Viher. Jonees. Niin. Superman. Tuli niin. Voi vittu. Tukko pelaa lolia. On mun elämän hienoin hetki. Sama. 4. Sain tavallista isommat perunat. Miksi sä oikeesti katot toi video? Haluan tietää. Me pistetään bileet pystyyn. Kui vittu. Yllättäen. Dimmuburger. Siinä on hyvä bändi. Dimmuburger. Mulla ei oo. Eiku mulla vielä seinälippu jostain. Hyvä. Hieno on. Myrkkyes. Onko Skrike kattonut VVEt? Oon mä joskus. Hyvä. Fandango on paras. Mitä saatana nyt vastaa? Ja päfääkö sitä pelata, kun on oikein Krike-puhelussa? Ei varman. No vis. Helvetti soiko. Niin, Dimmuburger. Sano sille Ori. Mä Puhelussa. sanoin sillä äsken Skypeessä. Ei oo. Vittu burger. Kato, täällä on Krike. Onko Krik? Kerro, sano terve. Terve. Kato. Sinne meni. Hyvää musiikkia. Mun kanavat Ootko löydätte kattonut Marko Boy videoa? Marko Polo. Tofi, me Mitä? koffiin. Koffi vaan. Kuka sillä skypeä? En tiedä, mutta kyllä sitä samppania on ja kuohuu välillä vähän yli. Elikö tää Saatana! Viini ooppera. Kanava. Oi. Voit katsoa se 40 minuuttia sen video. Se on paita ja märkä 30 minuutin kohdalla. Alkanut tulee. Onks Pasi sun isä? Oona. Mun nimi on nimittäin Pasi. Sä oot mun faija. Aina tietysti. Onko erikoinen ja Tuli muuten tavallista isommat perunat. Ei se ole. Meneekö nyt oppivapot? Ai niin, Krikeekin lähti Mutta myymään hienokset vaan. mukeja ja myrkkyä. Hieno Rikkeen Marko 1 minuutti sitten tuli otettua tavallista isommat perunat. 20 laat. Mitä sä selität?